Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla ollaan Gran Canarialla. Tällä videolla syödään, juodaan, retkeillään, otetaan aurinko. Tervetuloa matkaan mukaan. Yes, now it's open. No niin, mikä on? Oi. Jaha. Hei, maisemat on ihan hyvät. Täältä taas se pikku pihalle. Juu. No, kyllä kelpaa. No niin, ei oo huono. Oho, vähän se. Siihen on joku tapettu. Joo, tosiaan meidän hotelli on täällä. Tää on tosi pitkä hotelli. Otetaan kuva ulkopuolelta, niin se on aika täällä, ihan 3 viimeistä huonetta on enää meidän jälkeen. Tää on tällainen kaareva talo. Tätä me ollaan tallusteltu edestakas jo monta kertaa. Okei. On täällä tällainen pitkä suora. Tästä näkee, että kuinka pitkä tää hotelli on tuolla. Sitten ylempänä Marina Bay View. Tuolta menee ihan hirveän pitkät rappuset. Et niitä kun joka päivä talsis, niin olisi kyllä huippukunnossa. Respa on täällä. Say hello! Oh, täällä, eli Porto Nova Hotelli on mikä valittiin. Valittiin sen takia, että tää on hienosti tässä rannassa. Ja täältä ei ole pitkä matka sitten. Pitkä matka tota... Mä kuvaan tosta tonne. Ei tarvi kävellä tuolta pitkiltä vuorilta. Tässä on ihan siisti, kun tässä on tota, ei tässä nyt näy, mutta on toi vierasvenesatama on heti tossa edessä. Se näkyy meidän partsilta, otetaan sieltä kuva. Ja täällä on ruuhkaa sen takia tällä hetkellä, että täällä on happy hour. Heinekeni 2 euroa, drinkit 5 euroa. Mikäli haluatte ostaa yhtä hienoja aurinkolaseja kuin Veeralla. No ei näitä kannata mainostaa, nämä on aika kauheita. No ne on kuluneet. Ne on ollut joka päivä käytössä. Niin kaukonen66.fi verkkokaupasta löytyy. Mikäli haluatte ostaa yhtä hienoja laseja kuin Villellä, niin niitä saa silmäasemilta. Ei, kun siltä, ketä teistä ottaa yhteyttä, mä tarttisin Oaklin tota customit, eli isot XL Holbrookit, mutta sillä pinkillä linssillä, niin jos joku on aurinkolasimyyjä, niin ottaa yhteyttä. Mut meillä tulee hei kaukonen laseja sinisellä linssillä myös ensi vuotta. Jaha. Mojito. Kyllä höllii. Paljonko häppäreillä on mojito? Oliko ne 3,50? 3,50. Ei oo kuin vitosen. Drinkit on 3,50. No, se meni putkeen. Mä tilasin iso Carlsberg. Ei ollut iso Carlsberg. Mun piti kyllä tilata iso Heinekeni. Sitten se sanoi, että no on iso Cobra. Intialainen ollut. Niin mä otin sellaisen. Tää oli muuten iso. 660 ml. Täällä on kyllä koko ajan sellaisia pieniä robleemeja tän. Varsinkin meikäläisen puhumisen kanssa. Et välillä on vähän haastavaa. Mutta ei ole menty Veera vikaan vielä missään pahasti. Ei kai. Tää on voittanut jonkun Multi Award Winning Beer Metallist. No maistetaan sitä. Otetaanko pullosta? Miksi? Cobra on ihan hyvä. Jos menette Intiaan, niin juokaa Cobra. Tää on meidän lähiravintola. Mikä tää on? Tai. Me ei olla vielä syöty täällä muuta kuin lasagne, se oli hyvä, mutta kyllä tätä voidaan suositella. Me ollaan nyt pari aamua aloitettu, että ollaan pari tuntia ottamassa C-vitamiinia. Onko se C? D? Jotain. Mutta uima-altaalle vähän hengailemaan. Pari tuntia siinä ja sitten lounaalle. Niin kuin näkyy, ei täällä kova ruuhka ole tällöin 10:00. Mutta aurinko paistaa sopivasti, se tulee tuolta, niin tässä pari tuntia kuuntelee podcasteja, niin kyllä kelpaa.
Onks täällä kiva lillua? Lillua? No en mä kauheasti lillu. Ollaan käyty pari kertaa uimassa. Sä oot käynyt kerran ja mä oon käynyt pari. Mut tällainen uima-allasalue täällä on. Ja joka päivä on ollut vapaita tuoleja. Ja näköjään nyt ne on järjestetty. Ja onks täällä enemmän tuoleja nyt? Näyttäis. Joo. Oh, vähiten. Eikä oo perinteistä, että on varattu täyteen heti aamusta, koska täällä ei saa varata aurinkotuoleja, niin kukaan ei ole varannut. Me saatiin heti hyvät paikat. Mä en kyllä ymmärrä ihmisiä, ketä hengailee täällä ottaa aurinko 8 tuntia päivässä. Mulle riittää, kun ollaan pari tuntia. Maisemat on hyviä, mutta raketti. Sitten on jotenkin. Mä oon suomentaa. Mä oon kas, mä oon mukaan. Mä voisin jäädä suomentaa ilmaiseksi tähän, niin saada ilmaiset ruoat. Maisemat on hyvät. 53. Selvitin ton Robleman, niin se on Rukola Rocket. Eli oli suomennettu raketti. Ja hei, täältä piti näyttää meidän hotelli. Eli täältä ravintolasta katsottuna, niin tuolla, tohon kun zoomaa, laitetaan sormi. Tuolla. Näette hyvin, siellä se on. Jotenka kävelymatkan päässä tässä pizzeria ja kaikki. Ja ei tarvi kävellä kuin alamaalla. Mitä? Täällä on ihan hyvä tunnelma, mutta tuolla Veeran takana siellä on Irkkubaari, niin siellä on meteli. Jaha, bon appetit. Hei Veera, pizza mielipide. Ihan jees. Eilen käytiin siellä VIP-pizzassa, se oli parempi. Mutta ehkä 4.5. Hei, tähän videon loppuun tulee sitten meidän vinkit, missä täällä kannattaa syödä ja mitä täällä kannattaa syödä, jotenka katso videon loppuun asti. Maisemat on kauniit. Kelpaisko Sex on the Beach? Ai se drinkki. Täältä näkyy kauniisti toisen puolen kukkulat. Tämähän on tällaisessa... Sä sanoi mulle eilen Sex on the Beach. Mä sanoin vaan, that's okay. Ja sit Veera ei näkynytkään parin tuntia. Mutta joo, siistit mestat. Mä ajattelin, että kuvaa tästä teille, että millainen tää laakso on. Tai onks tää niinku laakso? On tää vähän niinku tää tällaisessa ihmeellisessä poukamassa, niin tää Puerto Rico. Mut me otetaan auto vuokralle, niin ajetaan tonne ylös, vaikka tonne. Kuvataan sieltä sitten kokonaisuudessa, että miltä tää näyttää tuolta ylhäältä, koska tonne on perkeleen pitkä matka. Ja myös tuolla sama homma. Veera sisäheittäjiä ravintoloihin. Mitenkä Ville tekee? Tää on pimeet. Kyllä sä näyt. Sato tänne. We are full. Mä näytän aina, että mä oon täynnä. Ja sit ne ymmärtää. Äskeisen... Tää kattoo vaan tätä. Okei, okay, you're cool. Joo, ja have a nice evening. Makeo. Ehkä ei kamera pääse oikeuksiinsa. Me ollaan nyt joka ilta tässä kävelty ja sama kisuli se siinä. Siinä se hengailee vaan. Oikein hyvää huomenta. Nyt näkyy, kello on täällä paikallista aika 9.30 ja siinä on meidän toi vierasvene satama ja näkymät Partsilta. Yleensä tässä me ollaan aamu aloiteltu. 9.25 alkaa käyty meillä tuolta vuoren takaa toi aurinko, niin tässä kun vetää aamupalan ja sen jälkeen lähtee tonne suuntaan tonne uima-altaalle hengailemaan pariksi tunniksi, niin näin se aamu alkaa. Nyt otettiin tuoretta leipää kaupasta.
No, täällä ainakin meidän hotellissa, en tiedä, onko se ihan perinteinen, niin ei kannata jättää mitään, mihinkä pääsis. Sellaiset pienet paskiaiset, sellaisia pieniä. Mitä ne on? Pieniä ötököitä. Ja ne on sellaisia ihan vitun pieniä. Niin. Mutta ei niitä ollut onneksi koko leivässä, mutta pitää olla tarkkana, että roskat on koko ajan roskissa ja kaikki, ettei niitä pyörit tossa pöydällä. Et sellainen vinkki. Mut hei, aamu alkaa ja samalla mä näpyttelen tossa kaukulikästi mainoksia menemään maailmalle, koska nyt on tullut jakso Juha Pöytälaakson kanssa. Tultiin tähän ihan meidän hotelli viereen rantaan. Täältä löytyy, pääsee kalastamaan ja sitten pääsee näköjään siigaamaan dolfiineja parillakin eri vehkeellä. Me ollaan Veeran kanssa jo varattukin delfiinimatka. Ja sitten joskus lähdetään tänne vähän isommalla köörillä, niin otetaan tuollaisia kunnon isoja veneitä. Ne oli joku 403 tuntia, mutta eihän se nyt 8 henkeen niin kallis ole sitten lähteä. Sehän on 50 per nokka superveneellä joku tollanen. No niin, tässä näkyy tosiaan Puerto Ricon ranta ja Bahia Playa. En voi suositella kenellekään ruuaksi. Ihan peruspaikka, mutta me käytiin ekana päivänä kauheessa nälässä siellä. Niin, ei kannata. Täällä on paljon parempia paikkoja. Esimerkiksi tuossa meidän hotelli alakerrassa Taipalase. Ja muitakin. Sitten tuolla kulman takana on, en nyt muista nimiä. Muistaaks yhdenkään nimeä? Ai mitä? Niitä ravintoloita, mitkä on meidän hotellissa tuolla takana. El Gaitero. Joo. Toro Bravo tai joku. Joo, ne on hyviä. Ne on kaikissa. Tai niissä kahdessa. Mutta sit siinä on se irkkubaari. Kallista juomaa. Ei kannata mennä siihen irkkubaariin istua. Toki jos on rahaa, niin se on ihan kiva varma istua. Mutta täällä näkyy tää ranta. Katsotaan mennäänkö me. Joku päivä on kyllä pakko käydä mun ainakin kastautumassa. Meressä. Ja lähikauppa. Täällähän on, mikä se on se toinen merkki? Sparia, Hiperdino. Hintaero ei ole kyllä hirveästi. Jotkut tuotteet on toisessa halvempia kuin toisessa, mutta tää on ihan hyvä. Täällä Puerto Ricos tää Spari. Sieltä vedet ja kaljat ja mitä nyt tarviikaan. Meillä ei ole aamupala otettu ollenkaan, niin meillä on sitten tuolta ostettu leivät, kinkut ja muut. Nyt haetaan vähän energy drinkkiä. Tuossa on parhaat jätskit tuossa vieressä. Sieltä saa ihan timanttisia. Olikohan, en muista kuka sano, antoi vinkin mulle IG:ssä, mutta tosiaan tossa sparin alla tai vieressä niin ihan parhaita jäätelöitä, että mä voin käydä kuvaamassa vähän teille. Kattokaa. Ihan törkeä hyviä. Otettiinko me tuota Oreoa vielä? Ei siinä ole ollut, kun me ollaan käyty. Nyt on. Haetaan vähän energiajuomaa. Ja viinaahan on tietenkin kaupoissa. Perus Suomi turistille tiedoksi. Jos joku miettii, että saako täällä lonkero, niin saa. Siellä on ainut, mitä mä aina pohdin, niin nää kaikki tölkit on ihan sikaruttusia. Kattokaa. Mikä juttu? Mennään minigolfaamaan. Voitte kommentoida, että kumpi meistä voittaa. Onks voittanut joskus? Täällä on parikin minigolfirataa. Eli rannasta kun lähette, niin siinä on sellaisen tunnelin jälkeen, mutta se ei näytä yhtä hyvältä. Siellä on 4 euroa kierros per aikuna. Mutta siitä kun tuutte tänne vanhalle ostikalle päin, niin löytyy, niin tässä on 5 euroa. Ja puhutaan nyt juomista, niin korona ja breezeri 3 euroa kappale ja todella tyylikkää näköinen rata. Kuvataan, me ei olla vielä käyty pelaamaan, me ostettiin vain juomat ja pallot, niin katsotaan millaista baanaa täällä on tarjolla. Kymppipätkä. Jaha, ja kymppipätkä. Mikä toi on? Se on majakka. Majakan reikä. Tosta noin. Ja sieltä tulee ja toiselta puolelta. Ei aivan. Mihkä se jakso tulla? Mennään täältä bar 4. Ja sitten laitetaan täältä oikein kaukaa nyt kun kerrankin kuvataan, niin
Se on kakkosel pitkän matkan putti. Ei. Ei millään. No jos kolmannella. Jes! Hyvä. Tää on oikeesti todella tyylikäs rata. Täällä olisi valmiudet tulla vettäkin joka puolella. Mutta esimerkiksi tuolla toi vesiputous ja sit on sellaisia jokia ja kaikkea. Mutta on. Eikö se ole kiva rata? Kiva baana. Nämä alustat vaihtuu. Joo, alustat vaihtuu. Tuolla on nurmikko. Sitten on vielä tollaista pehmeitä, mut välillä on sitä perinteistä muovimattoakin. Niin tää välillä aina muuttuu tää rata, mutta eipä tässä mitään proota ollakaan. Niin jatketaanpa lyöntejä. Jaha! Painoitko kans kolmosella sisään? Kolmosella sisään. Kelepaa! Ja mikä parasta, saa vetää kiistulia samaan aikaan. Lasipullo on vähän tietenkin riskialtis täällä. Ja lasketa tulos. Ville 65, Veera 73. Ja mielipiteet? No ei mennyt kovin hyvin. Mutta alle 10 ero pro golfaja vastaan. Eka oli 3 ero, mutta se oli sun laskentavirhe. Eikä mä kyllä sä aloit tarkenta laskea. Kyllä mä olin sitä mieltä, että ei voi olla niin, että hävisin vain 3. Voitit vain 3. Anna arvosana radalle. Hyvä rata. No edelleenkin mä häiritsi välillä se, että se vaihtui se eri alusta. Välillä oli sellaista nurmikkoista, mihin se tökkäsi. Paljon pisteitä? Pisteitä? Ai niinku 5 4 kautta 5. Joo. 4 kautta 5. Kiitos. Ja matka jatkuu. Ja seuraava mesta löytyy täältä, kun menette vähän eteenpäin, niin tästä liikenneympyrästä. Tietenkin, jos ette te tykkää mistään muusta kuin mäkkärin ruoasta, niin McDonald's. Me ei käydä mäkkärissä tällä reissulla. No Veera halusi, että voitais käydä banaanipiirtele. Totta, katsotaan. Mutta mäkkäri löytyy täältä. Ja sit löytyy tää vähän niinku vanha ostari. Mennään läpi, koska tää on mielenkiintoinen näyttää ihmisille. Täällä on tuolla alempana vähän kaikkea rihkamakauppiasta. Ja mitä sen nyt sanois? Sanotaan nyt rehdisti. Niin. Huumeitahan täällä on jo 2 kertaa mulle yritetty myydä, mutta kun en käytä, niin en tarvitse. Ja voitte uskoa, mä oon 35-vuotias, niin mulle ei ole vielä Suomessa kukaan yrittänyt myydä oikeasti huumeita kadulla. Täällä yritettiin. Mutta täällä on kaikkea. Täällä on yksi ruokapaikka ollaan testattu, tai 2. Ja VIP-pizza. VIP-pizza maistuu aina. Se saatiin joltakin suosituksissa. Tää on. Ylhäällä on ravintoloita. Ja sitten alempana on kaikkea. Parfyymejä löytyy, aurinkolasia löytyy. On ruokaloita alhaallakin. Ja kippoloita. Tää on ihan jeesmesta. Tänne voi ihan luottavaisin mieli tulla tsiikailemaan, mitä näkyy. Veerakin osti släbärit täältä. Oli halpaa hajuvettä. Halpaa hajuvettä. Joo. Tapasin kaveri. Tai kattokaa, jos me nähdään tonne. Tuo kaveri, joka kävelee tuolla, laita kuvan tähän, jos ei näkynyt, niin koukkupaja lippis päässä pyöri täällä. Niin osti tällaisen, tai joku tablettiteline, puhelinteline. Niin. Maksoin ehkä pikkusen ekstraa, mitä olette mieltä, 7 €. Mutta mä maksoin kyllä niinku kuvasta, jonka mä laitan tohon. Oi. This is my Instagram and my drift car is somewhere there. Okay, wow, nice. Yeah. This is your drift car in Finland. Yeah. Very nice. Siinä mentiin ostarin läpi, eli jos tarvitset parfyymejä, ruokaa, pyyhkeitä, aurinkolaseja, kenkiä, melkein mitä vaan, niin tuu tähän. Tää on rannasta päin tää eka ostari. Nyt mennään sinne ihan isolle ostarille. Se taitaa olla aika uusi ostari. Niin tääkin on iso. Mennään kattele sinne. Tuolla on
Hei, tuolla on VIP-pizza. Täällä aivan, kun rannasta tuotte, niin aivan viimeinen nurkka. Pitää mennä 69 läpi. Niin sieltä löytyy VIP-pizza. Suositellaan VIP-pizza. Hyvä palvelu, hyvä pizza. Hyvä pizza sulle paisteleen. Ja täältä löytyy sitten tää toinen ostoskeskus. Tästä mulle ei ole itse asiassa mitään tietoa. Me ei olla vielä itsekään käyty täällä. Toisella puolella tietä on paljon ravintoloita ja kaikkea spaarikauppaa. Mut mennään kattelemaan vähän. Ei mitään haju. Mut täällä ei välttämättä ole niin monta noita rihkamakauppiaita. Katsotaan. No niin, täällä Mokanmaalissa ollaan täällä ylhäällä. Suosittelu takana olevalle Sata Montaditos. Siellä on halpaa kaljaa ja halpaa ruokaa. Kannattaa käydä pistäytymässä, kun tuotte tänne ylöspäin. Mutta nyt harmi, että ei ole niin pimeä, mutta täällä on joku show, Veera sanoi, että perjantaisi ja lauantaisi, mutta täällä ylhäällä on tyylikäs vesishow. Nyt siihen tuli oikein valotkin. No niin, tää aamu alkaa sitten erilaisella jännityksellä. Vuokrattiin autopäiväksi. Veeraahan tää nyt eniten jännittää, mutta ei saatu hei niin pientä kuin meinattiin. Mehän otettiin ykköskategorian auto ja se olisi ollut Panda. Mitä niitä oli? Panda, Aygo ja joku. Mut me saatiin Yaris. Tämähän on iso auto. Melkein mahtuisi koko perhe. Täällä oli lasten istuinkin takaluukussa. Mutta. Oliko tää joku vajaa 60 päivä? Ei paha. Ei ollut Yaris meille vaan. Onks tää nyt sit Fiat Panda? Mutta tämähän on ihan soiva peli. Ja mikä parasta? Sir, no problem. Just relax. Kaikki kolhut. No problem. Vielä mainosti. Siihen 57 euroa niin. Kuulu kaikki. Ei ja sit mennään. Okei, okay, tässä on sähkö. Tää on sähkö kans. Sähkö? Tässä on tähän. Tankataan ekana. Tässä luki, että please proceed to checkout before refueling. Niin mä menin sisälle ja mä sanoin, että mä laitan 40, niin se äijä sanoi, että onks varma, että tohon menee tähän sun Pandaan 40 euroa. Meni tankkaamaan eikä ja tuu uudestaan, niin meni 32 euroa ja tässä oli 1/4 tankkia. Että sillä lailla, nyt mä menen maksaa sen. Onneksi mä en maksanut. Osta jotain limua. Esitellään meidän auto. Fiat Panda. Panda. Tää on joku sähköauto, tai siis hybridi. Mutta yllättävän punainen on. Mutta näetkö, että etupuskuri on ainakin kerran vaihdettu. Ja myös takapuskuri. On, kato, täällä on, nyt täällä lukee Fiat Panda Hybrid. Eikö se ihan näppärä peli? Kyllä kelpaa. Tää on paljon isompi kuin olisi ollut joku Aygo. C1 tai Aygo mun mielestä. Tää on ihan hyvä peli. Vähän tää on kyllä sellainen näihin ylämäkiin, niin vähän uhanen. Täällä on vähän jyrkempi. Mut näitä vittu fillaroitsijoita täällä niinku riittää. Tossa oli yksi. Oli tietyömaa, niin autot odotti kiltisti. Mut noi alkoi puikkelehtia siellä väleissä. Niin itteensä saa syyttää sitten. Kaveri painaa maastopyörillä. Sähköavustein on kuitenkin piilotettu jonnekin. Jumalauta, että kun mä painaisin nishikillä tuolta tulemaan, niin mä olisin kuollut mies. Jatketaan matkaa. No niin, nyt tultiin katselemaan näitä Maspalomasin dyynejä. Veera ei ota kenkiä pois, kun näitä tällaisiahan meillä Yyterissä ja Kalajoella, niin eihän nää nyt rannikon miehelle tunnu missä. Mutta kuvataan tälle muille. No on nää ehkä vähän isommat. Tsiikatkaas. Aika makeet. Ei nääkään pitkät siis oo. Ne päättyy tuolla jossain. Tuolla noin. Mutta ihan makeet ja tuolla taitaa olla uimaranta.
Itse olisin halunnut löytää jonkun mönkiä, millä täällä olisi saanut päästellä menemään, mutta ei sellaista löytynyt. Jotenka tämän päivän matkat jatkuvat. Mutta hei, tulkaa ihmeessä katsomaan Maspaloomasi dyynit. Ottakaa enemmän aikaa ja reppu selkään, niin sitten saatte kengät kannettua tonne, koska ei täällä kannata mennä kenkäsillä. Makeet mestat. Kyllä. Miltä näyttää? Hiekalta näyttää. Näin juuri. Ei mitään, jatketaan matkaa. Miltä Veera mun ajaminen pandalla on tuntunut? On aika aggressiiviselta, ihan kun sä et ois ikinä ajanut manuaaliautolla ennen. Mulla on sellainen pieni jännitys koko ajan täällä käynnissä. Just. Ja sit liikenneympyröihin mä menen täysillä. Oletko huomannut? Täydellä kaasulla. Mä oon ottanut oppia näistä espanjalaisista. Joo. Täydellä kaasulla vaan suoraan sisään. Mistä tunnistaa, että Ville on parkkeerannut? Kaikki muut on tien vieressä. Mä en tätä perkele pientä pandaa saanut tähän taitettua. No nyt on Jumbo Centeri kierretty. Oliks tää Jumbo Center? Tää on niinku, me luultiin, että tää on Maspaloomasia, mutta tämähän oli Playa del Inglesia. Mutta on niinku iso paikka. Miljoona eri ravintolaa. Sitten on kenkäliikkeitä, vaateliikkeitä, krääsäliikkeitä. Ja sitten, jos sä oot sellainen, joka tykkää vaikka saman sukupuolisista, siinä ei ole mitään väärää, niin täällä on sellaisia ravintoloita ihan selvästi värityksestä päätellen, jossa sinä voit etsiä vaikka seuraa. Tuolla näkyy tuollaista sateenkaarihommaa, tuolla näkyy sateenkaarihommaa, niin tänne kannattaa tulla. Täältä voi löytää puolison, vaikka jos sä oot Pekka Suomesta ja haluat Horhen kanssa alkaa hommiin, niin täältä sellaista löytyy. Tulkaa käymään täällä, ihan hyvä paikka. Me ollaan vaan, nämä kaikki liikkeet on vähän samoja kuin tietenkin tuolla Puerto Ricossa oli, niin sen takia täällä nyt ei kannata se enempää aikaa tuhlata. Mutta tule sinä. Parkkipaikat on vähän kortilla, mutta päästiin suoraan tonne oveen eteen. Nyt matka jatkuu. Mut me lähdettiin tänne keskelle. Mennään täältä niinku, mennäänkö me nyt Kanaria ihan keskialueelle? Mm. Täällä on ihan paljon vehreämpää ja täällä näyttää se, että alkaa satamaankin jossain välissä. Mutta en tiedä, fillaroitsijoita täällä tulee koko ajan. Kunnon toukepätkää niin sanotusti. Täällä on kaikki turistit. Täällä on pelkkiä noita vuokra-autoja. Kato mihin toi tie menee tuolla. Terve! Tonne lähdetään. Vittu mitä maisemia, en mä koskaan elämässä nähnyt tällaisia. Oltais voitu vuokrata, tääkin on rent a car, but we have Fiat Panda. Me käytiin kerran siellä saanatunturi juurella. Niin. Voi morjes. Tää on sitten ihan jonkun verran korkealla. Joku hullu varmaan tonnekin on kiivennyt, kun sinne menee polkua. No voiks sä huutaa mulle vähän nuotteja? Serpo, tiukka. Morjes! Täällä mennään. Piti laittaa kakkonen silmään. Kolmosella ei enää jaksa mennä ylöspäin. Mut kyllä tää tästä. Maisemaa. Mieti, nää pyöräilijät oikeesti pyöräilee tänne. Ja niillä ei oo sähköä. Nää kaverit painaa vaan sähköisillä reisillä. Me ihmeteltiin, miksi täällä on näin paljon pyöräilijöitä, mutta tosiaan täällä on pyöräilykisa tulevana viikonloppuna, niin sen takia ne treenailee täällä. Mutta on pojat. Ei oo enää kovin kova tahti tässä. Ei, ei tällä kaverilla alkaa nyt tuntua legendaarinen maitohappo reisissä. Onko stressaavaa? On tää vähän, kun ei tiedä aina mitä kulman takaa tulee. Sit kun tää panda, niin
mä en viittis vetää tuolla kakkosella niinku 4,5 tonnia koko aika, niin mä joudun välillä tota kolmosta käyttää, mutta sillä se ei kyllä niinku, vaikka kierrokset on 2,5, niin ei väännä, ei. Niin, mä hataan taas työskentelyä, mutta työskennellään nyt. Tätä pitää ajaa tätä autoa. Täältä löytyy tällainen kylä. Mutta Veera, onko shortsit ja teepaita ihan hyvä? Me ei tajuttu, että täällä on näin helvetin kylmä. No, ei se mitään. Katsotaan millainen mesta. Kattokaa mun ja Veeran varustus ja sitten toppatakeilla. Ei ole yhtään liikaa. Täältä vähän maisemaa. Tervehdys! Makee mesta. Todella siisti. Ravintolaa ja muuta, mutta nyt ollaan syöty, niin ei tarvi jäädä tänne, jotenka matka jatkuu. Tämän paikan nimellä Tejeda. Kannattaa tulla käymään, mut pukekaa päälle. No niin, tultiin tänne näköalapaikalle. Tästä näkee Puerto Rico. On magee mesta katsoa täältä tonne rantaan päin. Meillä on tuolla ihan laillinen parkki. Ja tosiaan Puerto Ricossa on 2 näköalapaikkaa. Me oltiin tuolla sormeni osoittavassa suunnassa. Oltiin äsken ja sitten tultiin tänne koko kylän yli tänne toiselle puolelle. Sen verran pimeetä, ettei nyt kameralla tai puhelimella saa hyvää kuvaa, mutta tällainen. On mageet paikat. Suosittelen ottamaan autoja ja ajamaan täällä illalla katsomaan näitä maisemia. Mennään katsoa delfiinejä ja valaita. Spirit of the Seas. Täällä on jo ruuhka-aika. Millä fiiliksellä? Jännää. Mitä jos toi uppoo? Ei se mitään uppoa. Kaikki menee ihan hyvin. Mulla on aika laaja linssi, mutta ehkä mä tällä pärjätän. Kuvataan GoProlla, yritetään saada äänet hyväksi, mutta mä ostin tähän tällaisen kellukkeet, kun mä menen uimaan, niin sitten pääsee hyvin. Thank you. Aiku, veneeseen nousi. No niin, nyt joku hyppää. Hyppää. Kaipa joku joskus keksi, että tääkin stressaa noita sitten niin paljon, että ei saa enää edes safaria pitää. Delfiinisafaria. Kaunis keli. Mut takki piti laittaa päälle, sen verran viileä on. Niin, aivan lähellä. Okay, welcome. This is Argin again. Yes. Täällä saatte kalaa, jos haluatte tuoretta kalaa, niin tulkaa täällä käymään. Tää on kalastajakylä. Itse olen vain lihansyöjä. Okei, syön mä sitten lohta. Olisikohan täältä saanut hyvää kirjolohta? Samanlaista kuin Suomessa, mut tuoreena. Kiitos. Mut tulkaa pyörähtää. Täällä on meripelastus myöskin. Kaikki. Sellainen kylä. Mites meillä meni? Hyvin meni. Kivaa oli. Keli oli hyvä. Mutta ottakaa takki mukaan, jos lähdetään. Varmuuden vuoksi. Niin, tuuli oli vähän kylmä välillä. Sitten kun ei kaikkelle paista aurinko. Niin. Niin ottakaa varmuudeksi takki mukaan. Mutta suositellaan lähtemään. Mikä oli hinta? Olisiko 35 euroa per naama? Suurin piirtein. Siihen kuuluu myös limuttua. Saa limpparia pyytää sieltä. Jos te otatte tuilta, niin kuin me otettiin, niin niihin saa kuljetukset tuolta hotelleilta. Ja nehän kuuluu hintaan. Kuuluu hintaan, niin suositellaan käyttää sitä. Meidän hotelli tosiaan kun on tossa.
Niin me nyt ei viittitty sitten lähteä. Ihan kuljetuksella. Onks sä surullinen? Veeran koko reissun parhaat daikirit. Ja nyt ei oo hyvä. Ja koska... Tämä on kolmas kerta, kun mä käydän tässä samassa paikassa. Ja nyt tää ei maistu yhtään niin hyvälle kuin kaksi kertaa aiemmin. Ja koska me ollaan perussuomalaisia, niin mehän ei valiteta. No mitä mä nyt meen sanoa, että toi yksi työntekijä teki tämän paremmin kuin toi toinen. Kaivat tuota joku äijä, joka tekee paremmin. Tää on niin pahaa kuin jossain muissa paikoissa. Niin, joissain nää on ollut ihan hirveitä. Mutta... Tulkaa käymään Chester Beach Clubilla. Joo, te voitte saada sitä hyvää. Se on viimeinen päivä ja ekaa kertaa mennään rannalle. Ei olla käytykään. Ollaan me nyt tietenkin tässä vieressä käyty, mutta ollaan oltu mieluummin tuolla hotelli uimaan täällä hengailesta. Mutta mä sanoin, että mun pitää käydä kerran reissussa meressä, niin nyt mennään mereen. Ainakin tuolla muista ihmisistä päätellen, niin tää on viileetä. Mutta kerranko sitä nyt vaan sitten täällä ollaan, niin sit mennään. Oi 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 oi. No on. On oikeesti vähän viileetä. Ehkä tää tässä. Sit mennään. Onneksi tää ei oo niinku Suomessa, että on niin tota... Vittu kun on suolasta vettä. Onneksi tää ei oo niinku Suomessa, että näkee sen tää tota... Tohon veteen. Kun mähän menin aurinkolasin päässä, vittu sehän vähän nyhän sukelsi siin pohja. Löyty ne onneksi. En oo vielä kokeillu uida ja vetää 360. Mutta eka kertaa kai tääkin. Missä vittu tää suolattu? Mitä? Niin siellä taas joku maailman matka ja varmaan nauhan. Tää on rako. No niin, reissu alkaa olemaan ohi. Mitäs joo. Mietteitä? Hotelli Porto Nova, hyvä. Joo, on. Suositellaan. Ja joku sanoi, että täällä on hirveän kova meteli. Niin, jos se luki, että toi tie menee sekä hotelli että takapihalle, että se voisi haitata, mutta en mä ainakaan ole kokenut sitä haittaa. Ei, ja sitten laitetaan tonne esittelyyn niin noi ravintolat meidän arviot. Joo, me ollaan kerätty kaikki, missä ollaan käyty. Niin, niin voitte te käydä sitten samoissa. Niin, kyllä. Ja sitten mitä kannattaa? Kannattaa vuokrata auto, ajella vuoristoon. Joo. Ehkä 8 päiväksi. Niin. Sitten voi käydä jossain noissa kaupungeissa enemmän. Nyt meillä niin. Ei ollut aikaa muuta kuin ajaa se vuoristo läpi. Ja... Niin, me tultiin niin myöhään tänne, että oli sitten jo pimeä, niin sitten me piti lähteä sinne. Puerto de Mogani. Niin, mikä se mahtaa olla tuohon naapurikylään, mutta ei musta tänään lähdetty, kun oli pimeetä. Mutta sitten ajeltiin tuonne ylös vuoristoon, tai tuonne kukkuloiden päälle. Rinnoille näköalapaikoille. Ne on siistejä. Niitä on melkein joka kaupungissa, niin kannattaa käydä niitä katsomassa. Mm. Ruoka on hyvää, se on edullista. Niin. Puolet halvempaa kuin Suomessa, välillä jopa 3 kertaa halvempaa. Mm. Kaupassa on kallista, kaupassa mutta ravintoloissa on ihan suht edullista. Niin, kyllä. Hei, näillä mennään. Kiitos kun seurasit videon ja tervetuloa seuraavan matkan pariin.